pakkaa laukkusi, ota passisi esiin ja valmistaudu elämäsi suurimpaan seikkailuun. CD-ROM pieni maailmanmatkaaja vie sinut uskomattomalle tutkimusretkelle jopa maailman kaukaisimpiin kolkkiin. Aloita matkasi omasta huoneesta. Siellä voit pelata pelejä ja katsella videoita televisiosta. Kokeile kartanlukutaitojasi aarrejahdissa ja kuvaa omia maisemia ennen kuin lähdet ensimmäiselle maailmanmatkalle. Tämän hauskempaa tapaa tutustua maailman maihin ja meriin ei ole. Pystyt hetkessä siirtymään maasta maahan ja tekemään laiva- tai lentomatkoja maan osasta toiseen. Matkalla voit kerätä tarroja ja lähettää postikortteja. Maailmaa kolutessasi tutustut uusiin kansoihin, paikkoihin ja eläimiin ja saat selville mitä mielenkiintoisimpia asioita tästä yhteisestä maailmastamme. Sukella valtameren syvyyksiin, lennä raketilla avaruuteen ja näe kaikkien 7 maanosan ihmeet. Sinua odottaa todella jännittävä löytöretki. Kun palaat omaan huoneeseesi, olet jo ansainnut kannuksesi ja sinusta on tullut pieni maailmanmatkaaja.